Tervetuloa videolle. Täällä torstai-aamua vietellään. Kesälomalla ollaan. Aamupalalle tässä pikkuhiljaa ruvetaan. Lapsille on sinne laittanut jo puuroannokset. Eilen kävin vähän vattuja kerran, että oli iltapalalla ja nyt aamupalalla siellä kananmunia ja mulle on tuolla maitorahkaa. Ja tuossa kanssa on iltapalalta jäi toiselta lapselta rahkatähteeksi, niin sekin on siinä nyt esillä, että jos se maistuisi tällä kertaa. Kauppaan pitäisi sitten suunnata aamupalan jälkeen tai eka käydään koirat lenkittämässä, mutta sittenpä niin ajattelin nyt tässä välissä näyttää, miltä meidän kaappien tilanne näyttää. Jääkaapissa on tämän verran tavaraa, siellä muutama vissy, tossa on koirien maksalaatikkoa ja kermaviiliä. Täällä vähän makaroni, hernisproteiini juttua ja täällä oli kanarisottoa, tollanen tuore juusto, täällä leivänpäällisjuttuja ja vähän majoneesia. Jauhelihaa on yksi rahka, perunaa ja sipulia. Ja täällä on toi smetana ja tuollaista tuorejuustoa kans ja tuolla yksinäinen ananaspurkki. Maito ei ole loppu. Sitten täällä näitä sekalaisia purnukoita. Täältä löytyy pari tollaista välipalaa smoothieta, 2 keksiä. Näissä on kaakaota. Sitten on tällaisia leivontajuttuja ja teetä vierasvarana. Itse ei juo teetä eikä kahvia, niin ne on vierasvaroina aina vaan. Täällä kaapissa on suklaata ja poppareita ja tuolla takana oli jotain wasabipäällysteisiä kuivattuja herneitä. Niitä tuli tuolta Matsmartista joskus tilattu, mutta ei ne ollut kovin hyviä. Samaten mitäs tuolla oli kans Matsmartista tollasia vähäsokerisia karkkeja, mutta nekin on tonne vaan jäänyt pyöriin. Kananmunia jäi ton verran, mitä en keittänyt. Täällä kuiva tavarakaapissa on paljon puuroa on ja makaronia. Tää on kyllä ihan niinku pursua täynnä jauhoja, suoloja, sokereita, muita kuivatarvikkeita. En niitä sen tarkemmin nyt lähde purkaa. Pakastinkin on ihan täynnä ja meillä on toi ulkona on kans toinen pakastin, tai tuolla varastossa. Niin siellä on jo mansikoita paljon laitettu ja mustikoita vielä pitäisi laitella. Jätskiä on paljon, koska kesää. Sielläkin jätskiä ja erilaisia lihoja löytyy, koiran ruokiin lihoja. Sitten on kakkupohjaan tehnyt, kun on muutamia juhlia tulossa, mihinkä leivon. Sitten tuolla kuhaa. Sielläkin on kuhaa. No sielläpä onkin niitä kakkupohjia lisää. Suklaakakkua ja siellä kans kalaa ja jotain lihaa. Leipää löytyy, mutta hedelmäpuoli on jo ihan lopussa. Mutta katsellaanpa kohta, mitä sieltä kaupasta lähti mukaan. Nyt on käyty S-Marketissa. Se on semmonen pieni S-Marketti, että valikoima ei ole ihan niin kamalan iso, mutta saa ihan hyvin mitä tarvitseekin. Aletaanpa käymään täältä läpi. Herneitä, salaattia, porkkanaa, banaania, kurkkua, tomaattia, omenaa, maissia ja tommosia pikkuporkkanoita pakastejuttuja. Sitten tollanen päärynä vissy tölkkiasia. Ja täältä tämmösiä valmissalaatti. Nää oli niitä eilisen tähteitä, eli mitä myydään siellä vähän halvemmalla. Hintaa jäi per pussukka niin 5 senttiä, et nyt syödään salaattia. Sitten nämä pensasvadelmat oli myös niitä eilisen tähteitä. Nämä 3 rasiaa. Mitä paljonko näissä on?
175 grammaa per rasia. Näyttivät ihan ok, vähän tämmöisiltä märiltä. Niin nämä maksoi yhteensä 30 senttiä. Tai vähän reilu. Vähän alle 40 senttiä olisiko se ollut. Sitten täältä löytyy paistileikettä ja kananjauhelihaa, pari pakettia. Pakasteena porkkanapihviä, järvikalapihviä, kirjolohifileettä, puikulamyslileipeä. Sitten on noita suolakurkkuja ja hampurilaisia. Niitä meinasin, että tehdään tänään. Otin jo tuolta pakkasesta siis sulamaan burgerijauhelihaa. Siellä oli semmoista rasvasempaa jauhelihaa valmiina. Maapähkinä voita. Sitten näitä soseita, omenaa ja kuningatar-sosetta. Sitten ihan tämmöisiä imettäviä, nopeita välipaloja. Maitorahkaa 4 purkkia. Kermaviiliä 2 purkkia. 2 maitoa. Tollanen toi keijukaura. Kalkkunaleikettä. Ja sitten ollaan burgeriitten väliin tollaista juustoa. Lapsille uudet hammasharjat. Tollanen Polar-juusto testiin. Kananmunaa. Kreikkalainen jogurtti. Ja sitten raijuustoa ja 3 purkkia vaniljaraijuustoa. Ja nämä maksoi yhteensä 109 € ja 54 senttiä. Niin siinä on tavaraa vähän vajaalla 110 €. Mitä mieltä? Onko sellaisia, mitä itse ostasit? Tässä vielä nopea vilkaisu, miltä ne kuitilta näyttää. Ai niin, noi hammasharjatkin oli näköjään alennuksessa vähän. Ja noin, siellä se loppusumma. Kiitos kun katsoit videon. Laitetaanpa tästä nyt äkkiä pakkaseen noi pakastetavarat. Moi moi! Näytän vielä tähän loppuun millainen burgeri tuli. Tollanen sinne tein pikkelöityä sipulia kans väliin. Kiitos! Moi moi!